Kello 21.11. Annalla on aiemmin ollut salainen sabotointitehtävä. Hän on rikkonut muiden tietämättä munantuotantolinjan kananmunia. Yhdistyneiden kolhoosien keskuskomiteaunioni tiedottaa. Munantuotanto 762/HRP. Siis todellakin. Kuulitteko te? Munantuotannon hävikki kolhoosissanne 76. Kelatkaa mitä haaskausta. Ihan oikein. 76. Mahtavaa, toveri. 76. Siitä oli varmaan. Mitä tämä meneekö läpi? No, no, mutta siinä on yksi. Mutta kun siinä on se, että niitä on tullut ihan sikana sieltä. Ei se voi pitää paikkaansa. Kyllä, kai se nyt paikkaansa. Se tietää niin kuin vaan. Onko tehdä yhden ehdotuksen? Siis on yhteensä kaikki nämä. Mulla olisi yksi idea. Haluanko joku kuulla sen, ettei se jälkeenpäin. Hei, eikö se alkanut jo se tuotanto? Mitä? Mulla on yksi ehdotus, mutta haluanko joku kuulla sen? Ei alkanut, kun siitä ilmoitetaan erikseen. Kello 21.28. Asukkaiden kolhoosissa on meneillään iltamat. Sitten tulee kädet. Ja sitten peppu. Ja sitten hypätään toiseen suuntaan. Naamat näin. Ja sitten otetaan uudestaan. Ties, nyt kaikki mukana. Ja sitten otetaan sieltä takaa kerran eteen. Ymmärsitkö sitä? Joo. Eli tässä kädet, joo, näin, joo. Käännös ja näin, ja sitten kädet ja näin, ja näin, ja näin. Ja sit se on valmis. Joo, sit se on valmis. Oh, all right. No niin, okei, lähtee. Sitten lisää sääntökirjan lukua. Kello 22.19. Juhan toimii Big Brother -kolhoosin työnjohtajana. Ehkä yhtä mahdollisimman nopeita vaihtoja nyt tässä illalla. Muuten mulla palaa hermon kunaa kumpaankin ryhmään. Ei kumpaankin ryhmään. No, me lopetetaan jäkättäminen puolen tunnin päästä. Me lopettaa se pikku hiljattain tai mitään. Yksikössä pysähdystä. Sehän särkee niin kuin aamuna. Mun mielestä sä oot kyllä Juhan vetänyt tän hienosti. Mä sit kukkanen. No mun mielestä oot. Anteeksi, mä näyttää alamaisen mielipide täältä. Se on ihan ok. Basic, yeah. Perussuoritus. On se oikein. No mut mitä sä olisit voinut muka paremmin tehdä? Paljon. Toi puidaan näit sit vasta, kun sen aika on. Se. Kyllä. Mulle saa ihan antaa omasta toiminnasta palautta, jos haluaa. Ei mulla sun toiminnasta mitään. No, niin kun mulla on vaan oma itselläni niin paljon omasta toiminnasta, niin pyörin tällä hetkellä päässä. Ei mulla ei sitä mitään. Niin, mutta siis saa antaa ihan suoraan. Mä tykkään, että... Joo, mutta en mä oon nähnyt mitään siinä. Todellakaan. Siis pari vaan mitkä. Saa koko ajan. Ihan todella. Lähelle. Niin, täyskin lahtamista. Toi on mikä mullakin on taas tässä. Pelkojohto. Mä oon semmonen pieni pelkojohto aina välillä vähän. Ihan turhaa. Semmoinen, tiedätkö, ja sitten kun sä käytät sitä auktoriteettia, niin sä saattaa katsoa niin väärällä jotkut henkilöt. En mä usko, että nyt on ollut mitään. Ei olekaan, nyt ei ole ollut sillä lailla mitään, mutta siis niinku... Välillä on tehnyt mieli sanoa vähän kovemmalla sieltä sanoa, mutta sitten... On vaan vetänyt takaisinpäin sen takia, että sitten... Niin. Ei tuu niitä hiiltymisiä. Ymmärrän, senkin tietysti. Kello 22.58. Asukkaat suorittavat kolhoosin iltasoittoa. Rakastettu isoveljemme! Rakastettu isoveljemme! Sekä keskuskomitea,
sekä keskuskomitea. Luotamme teihin. Luotamme teihin. Kuten te luotatte meihin. Kuten te luotatte meihin. Siinä, että toimitamme munat. Siinä, että toimitamme munat. Teemme sitä. Teemme sitä. Niin kauan. Niin kauan. Kun olemme valloittaneet kuun taivaalta. Kun olemme valloittaneet kuun taivaalta. Olkaa hyvä. Pikku hetki. Yritän nyt. No mä yritän kyllä. Kuinka iltasoitto meni? No, yllättävän vaikea. Siitä oli ääntä irti saada, mutta onneksi viho viimeisellä lähti oikein kunnon töräys. Miten kuvailisit kolhoosin tunnelmaa tällä hetkellä? Ehkä vähän kireä. Oma itse oli varmaan vielä kireämpi. Että varmaan siinä aika lailla ne tunnelmat. Mikä sitä kiristää? Kaksi ihmistä, mistä teidän täytyy olla kyllä äärimmäisen ylpeä. Olette kyllä löytänyt kaksi uutta asukasta, jotka saavat mun hermoni menemään totaalisesti koko ajan pään sisällä. Joutuu tekemään hirveän määrän töitä, että edes jotenkin pystyisi olemaan. Harvemmin tapaa ihmisiä, jotka ärsyttävät minua näin kuin nämä tekevät. Anna enemmän vielä. Kyllä mun mielestä on ollut huono vaihto Ade Niko näihin kahteen uuteen ja siihen mitä oli ja siihen mitä nyt on. Kello 23.08. Työnjohtaja Juhan valitsee päivittäin työn sankarin. Tänään hän on valinnut toveri Mariannen. He yöpyvät kahdestaan talon sviitissä. Marianne ei ole käynyt siellä aiemmin. Oh my god, vähän tää on siisti. Mä vähän suklaatakin syö pois. Oh my god. Sitä on jotain juotavaa, okei. Oh my god. Tää on niin siisti. Ai, innoissani. Hei, vois mä muuttaa tänne, jos te kaikki muut nukutte tuolla makkarissa.